Tervehdys ja tervetuloa tutustumaan siihen, mitä partio on. Tämä on Partio Fakta ja minä olen Eero ja toimin teidän matkaoppaana ja partio ihmeellisen maailmaan. Tällä videolla tutustumme eri-ikäisiin partiolaisiin ja partiotoimintaan. Lisäksi selvitämme sen, että mistä tämä maailmanlaajuinen nuorisojärjestö oikein sai alkunsa. Partio on leikkiä, laulua, oppimista ja kasvamista. Katsotaan itse asiassa, mitä partio onkaan. Partiossa retkeillään, toimitaan erikokoisissa ryhmissä ja tehdään myös päätökset yhdessä. Ideana on, että ihminen kasvaa tasapainoiseksi, terveeksi, vastuuntuntoiseksi ja itsenäisesti ajattelevaksi yhteiskunnan jäseneksi. Mitä partio on? No, se on sellaista joukossa olemista ja leikitään kaikki kivoja leikkejä ja sitten ollaan tosi paljon ulkona, retkeillään ja sitten meillä on kerran vuodessa aina kesäleiri, joka on tosi kiva. Partio on oppimisen ilo. Partio on semmoista, jos voi olla kavereiden kanssa ja saa uusia kavereita. No, siinä tehdään retkiä ja ollaan ulkona. Partiossa retkeillään ja opetellaan solmuja ja ensiapua ja tällaista. Partios oppii ole pois kotoa ja saa uusia kavereita. Partios tehdään kaikkea kivaa. Partio sai alkunsa yli 100 vuotta sitten, kun vuonna 1907 englantilainen kenraali Robert Baden-Powell pystytti Brownsin saarelle leirin, jolla hän kokeili kehittelemäänsä kasvatusjärjestelmää. Parista kymmenestä pojasta se lähti, mutta karkasi nopeasti käsistä. 2 vuoden kuluttua Englannissa oli jo 100 000 partiopoikaa ja myös ensimmäiset partiotytöt. Partio levisi vauhdilla myös muualle, ensiksi Yhdysvaltoihin, Chileen ja Japaniin. Louhisusi puhuu. Siellä istuu vanhoja metsänkävijöitä ja ensi kertaa äidin helmasta metsähelmaan päässeitä pentuja. Hyvinhän se haastoi tuo louhisusi, tai luontokin sen huomasi. Suomeen partioliike rantautui vuonna 1910 ja lähti leviämään erityisen voimakkaasti kaupunkeihin. Sodan aikana partiotoiminta oli maassamme kielletty, mutta vuonna 1917 partiolaisia arvioitiin olevan noin 18 000. Partio on kansainvälinen liike, joka näkyy myös sen toiminnassa. Partiolaiset ovat ystäviä yli rajojen ja uusia ystäviä saadaan kansainvälisillä leireillä, joita järjestetään myös Suomessa. Yhteensä maailmassa on noin 38 miljoonaa partiolaista. Suomessa partiolaisia on nykyisin noin 70 000. Partiolaisilla on 2 maailmanjärjestöä. Partioliikkeen maailmanjärjestö World Organization of the Scout Movement eli WASM ja Partiotyttöjen maailmanliitto World Association of Girl Guides and Girl Scouts eli WAGS. Suomen partiolaiset kuuluvat kumpaankin maailmanjärjestöön. Päivittäinen partiotoiminta tapahtuu omalla paikkakunnalla. Partion paikallisyhdistyksestä käytetään nimitystä lippukunta. Partiotoimintaa, tapahtumia, kisoja ja kursseja järjestävät myös lippukunnista koostuvat partiopiirit. Meillä Suomessa partion kattojärjestö on Suomen partiolaiset, Finland Scouter ry. Sen jäseninä on vuoden 2009 alussa 12 partiopiiriä sekä ruotsinkielisestä partiotoiminnasta vastaava Finland Svenska Scouter eli Fisken. Piirit muodostuvat lippukunnista, joita Suomessa on noin 800. 70% Suomen lippukunnista on niin sanottuja yhteislippukuntia ja loput ovat joko tytöille tai pojille. Meripartiotoimintaa harrastetaan noin 75 lippukunnassa. Ja sisupartiolaisia, eli aisti-, liikunta- tai kehitysvammaisia, partiolaisia on puolestaan noin 60 lippukunnassa. Mitä nuori tarvitsee pärjätäkseen yhteiskunnassa? Vasaraa ja nauloja. Mikä tekee nuorista aktiivisia ja onnellisia? Partion kasvatustoimintaa, jonka tavoitteena on tukea lasten ja nuorten kasvua, jokaisen ominaispiirteet huomioiden. Tähän pyritään partiokasvatuksella, joka pitää sisällään kasvatustavoitteet, partio-ohjelma ja partiomenetelmän.
Partion tavoitteena on, että yksilö toimii aktiivisesti ja vastuuntuntoisesti suhteensa itseensä, toisiin ihmisiin, yhteiskuntaan ja ympäristöön. Suhde itseen on oman elämän hallintaa, terveyden elämätapojen edistämistä, luovuutta ja kekseliäisyyttä sekä oman maailman katsomuksen muodostamista. Suhde toisiin velvoittaa pitämään huolta muista ihmisistä, vaikkei se aina olisi oman välittömän edun mukaista. Se on ihmisyyden arvostamista, erilaisuuden näkemistä rikkautena ja yhteisvastuullisuutta. Suhteessa yhteiskuntaan korostuu partiolaisen aktiivisen kansalaisen rooli. Hän oppii toimimaan ryhmässä ja haluaa osallistua yhteisten asioiden hoitamiseen sekä ymmärtää itsensä paikallisen, kansallisen ja kansainvälisen yhteisön osaksi. Partiolainen liikkuu monenlaisissa ympäristöissä ja suhteessa luontoon painottuu luonnon kunnioitus ja tuntemus. Hän huolehtii kestävän kehityksen periaatteen mukaisesti siitä, että maapallo säilyy myös tuleville sukupolville. Partiomenetelmä kuvaa partion valitsemat kasvatuksen keinot. Partiossa aikuiset huolehtivat siitä, että partiomenetelmän kaikkia osia käytetään toiminnassa. Sitoutuminen partion arvoihin. Partiolaisten lupaus ja ihanteet sekä tunnus kuvaavat partion arvoja. Partion arvoihin sitoudutaan antamalla partiolupaus. Symboliikalla tarkoitetaan kaikkia niitä tapoja, sisältöjä ja esineitä, joilla on yhteisesti ymmärrettävä merkitys, kuten huivi, partiopaita ja partiomerkit. Nousujohteisuus tarkoittaa sitä, että jokainen saa partiossa oman ikänsä ja taitojensa mukaan sopivan haasteellisia tehtäviä. Vähitellen vaikeutuvat tehtävät auttavat kasvamaan. Vartiojärjestelmä. Vartiot ovat pienryhmiä, joissa samanikäiset partiolaiset toimivat yhdessä. Vartiossa päätökset tehdään yhdessä ja vastuuta jaetaan. Lapsen ja nuoren kasvussa on tärkeää, että tuntee kuuluvansa ryhmään. Tekemällä oppiminen on luonnollinen tapa oppia. Tehdään ja kokeillaan itse ja pohditaan myös tekojen seurauksia. Aikuinen tuki. Partiossa lapset, nuoret ja aikuiset toimivat yhdessä. Aikuisen tehtävä on olla sopivasti läsnä ja tukea lapsen ja nuoren kasvua. Päivän hyvä työ. Partiomenetelmän osana tarkoittaa sitä, että partiossa tehdään hyviä töitä, jotta hyvien töiden tekemisestä tulee jokapäiväinen tapa. Partiossa toimitaan luonnossa. Luonto on elämyksellinen ympäristö, jossa on helppo harjoitella yhdessä toimimista, vastuunkantoa ja toisista huolehtimista. Partiotoiminta tähtää siihen, että nuori pärjää luonnon ympäristössä ja siihen, että hänellä herää halu kunnioittaa ja suojella luontoa. Partiolainen sitoutuu järjestön arvoihin partiolupauksen kautta. Toisin sanoen, partiolaisuus on jokaisen henkilökohtainen valinta. Partiolupauksen lisäksi partion arvoja määrittävät partioihanteet, joita kohti partiolainen voi elämässään pyrkiä. Ihanteiden ja lupauksen on yhdessä tarkoitus kuvata partion arvopohjaa lyhyellä ja nuorille ymmärrettävällä tavalla. Partiossa ihanteita, niin mitä ne ihan ylipäätään tarkoittaa sulle? No ne on mulle semmosia vähän niinku pieniä elämäntehtäviä, että niitä sit pienissä määrin pystyy toteuttaa ihan tavallisessa elämässäkin. Ne on sellaisia vähän niinku sääntöjä, tai no ei sääntöjä, mutta sellaisia vapaita, että ne vähän niinku ohjaa elämää silleen. No niistä saa semmosia helppoja suuntaviittoja tavallaan elämään, että vähän avustusta. En sekin osaa sanoa, mutta ne auttaa niin kuin, antaa pieniä vihjeitä elämään. Voisi olla isoakin, mutta ei tarvitse olla mitään isoa. Onko sulla joku lempi-ihanne, mikä on semmoinen erityisen lähellä sua? Varmaan semmoinen rakastaa ja suojella luontoa. Se on sulle tärkeä? Se on mulle tärkeä. No nyt kun tosta ilmastonmuutoksesta ja kaikista noista on tosi paljon puhetta, niin ehkä se rakastaa ja suojella luontoa on aika semmoinen läheinen juttu, että kulkee kaikkien vanhempia ja kavereiden perässä sammuttelemassa valoja ja repimässä latureita irti pistorasioista ja muuta semmoista. No toi rakastaa ja suojella luontoa. Mitä se merkitsee sulle?
No sille, jos näkee roskan, niin korjaa sen ja sitten ei revi näitä puunoksia ja pitää huolta metsästä ja luonnosta. Mitä ihan niin kuin omassa elämässä tarkoittaa vaikka auttaa ja palvella muita? Ihan semmosia simppeleitä asioita, ei mitään isoa, jotain just auttaa tiskikoneen tyhjentämisessä ja näitä perusasioita. Yhden kerran esimerkiksi yksi mummo oli tosi todella kiitollinen siitä, kun mä autan sen ihan perus tämmöiset kauppakassijutut, mikä on niin perusjuttu, mitä ihminen voi tehdä. Myöhemmin se lähetteli mulle joulukortteja vielä se mummo. Partio-ohjelma on kaikkea sitä, mitä partiossa tehdään. Se voi olla esimerkiksi erilaisia aktiviteetteja, kokouksia, retkiä, leirejä tai kilpailuja. Varmaa on, että partio-ohjelman kuuluu uusien taitojen tietojen opettelu. Ja nousijohteisuuden mukaan nämä aktiviteetit eli tehtävät vaikeutuvat samalla kun partiolainen kasvaa. Näin taataan jatkuvasti uusia sopivan kokoisia haasteita ja taitojen karttuminen. Partion kuuluu olennaisena osana luonnossa toimiminen. Leirit, retket ja kilpailut ovat mainio keino opettaa lapsille ja nuorille kädentaitoja, ryhmässä toimimista, luonnon tuntemista ja selviytymistaitoja. Viikoittainen partiotoiminta tapahtuu lippukunnissa partiokoloilla. Kokouksissa opetellaan asioita erilaisten aktiviteettien avulla. Kokouksissa ollaan yhdessä sisällä ja ulkona. Toimitaan ja päätetään yhdessä ja pidetään hauskaa. Partiokokouksen perinteisiin kuuluu usein muun muassa alkuseremonia, päiväkirjan lukeminen ja lopetus niin kutsuttuun sisaruspiiriin. Partio-ohjelma rakentuu viidelle eri ikäkaudelle. Alkaa aina ensiluokkalaisista ja päättyen 22-vuotiaisiin nuoriin. Eri ikäkausissa onkin huomioitu eri-ikäisten nuorten erilaiset tarpeet. Viisi ikäkautta nuorimmasta vanhimpaan ovat sudenpennut, jotka ovat 7-9-vuotiaita, seikkailijat, iältään 10-12-vuotiaita, tarpojat, eli 12-15-vuotiaat, samoajat, 15-17-vuotiaat sekä vaeltajat, jotka puolestaan ovat täysi-ikäisiä, 18-22-vuotiaita. Näiden lisäksi partiossa toimii aikuisia, joiden tehtävänä on tukea lasten ja nuorten partiotoimintaa. Eri ikäkaudet ovat yhtä arvokkaita ja partio voikin liittyä minkä ikäisenä tahansa. Eri ikäkausien nimet kuvaavat matkan tekoa. Elämähän on kulkemista, etsimistä ja löytämistä. Partiomatka kulkeekin erilaisissa maisemissa ja maastoissa ja tunnelmissa ja tilanteissa. Sudenpentu tekee retkiä pesästään ulkopuoliseen maailmaan, mutta askeltaa silti vielä lähellä kotipesää. Sudenpentu on innokas, reipas ja riakas. Sudenpennulle oma ryhmä eli lauma on tärkeä. Lauma on seka- tai erillislauma ja siihen kuuluu 8-12 sudenpentua. Lauma kokoontuu viikoittain. Lisäksi sudenpennulla on vuosittain 1-2 oman lauman retkiä sekä lippukunnan yhteinen retki tai leiri. Mitä sun mielestä on partiossa kaikkein hauska? No se, että saa valmistaa luonnon antimista ruokaa ja retkeillä. No se, että voi olla kavereiden kanssa ja siellä on kaikenlaisia laululeikkejä ja leikkejä. Mikä siellä partiossa on kaikista hauskinta? Ehkä se telttailu. Me leivottiin. Se oli kaikkein parhainta. Minkälainen harrastus partio? No se on ainakin kivaa. Retkeilyä ja semmoista kivaa hommaa. No mitä te teette siellä partio siellä kokouksessa? Ainakin ollaan leivottu. Sitten me ollaan leikitty ulkona ja sitten me ollaan laulettu. Minkä takia sä tulit mukaan partioon? No kun mun isosiskotkin on. Seikkailija seikkailee rohkeasti jo pidemmällekin tutkimusmatkailijan tavoin. Seikkailija on neuvokas, oikeudenmukainen ja yhteistyökykyinen.
Seikkailijaryhmä on seka- tai erillisryhmä nimeltään joukkue. Joukkueeseen kuuluu 10-15 henkeä. Joukkue on jaettu 2 tai 3 pienryhmään eli vartio. Koko joukkue kokoontuu kerran viikossa. Lisäksi järjestetään retki tai jotain muuta toimintaa kerran kuukaudessa. Mikä sun mielestä on partiossa parasta? Se on oma itteensä ja sit jos mukaan niin kukaan ei naura. On kiva, kun on kavereita ja sitten saa kavereiden kanssa kokoontua aina viikoittain sinne kololle ja tehdä kaikkea hauskaa. Ja partiossa parasta on kaikki leirit ja suunnistus. Kesäleiri ja retket ja kaikki nämä rastit ja kilpailut. No leirit ja se, että oppii tutustua uusiin ihmisiin. No mitä sä oot oppinut partiossa? Kaikkea mikä on tarpeellista metsässä ja retkillä. Ja... No ensiapua ja kaikkea. Partiossa on hyvä henki. Se on kivaa. Tosi lähellä. Okei. Okay. Siis vielä lähemmäksi. Hetkinen. Just. Tarpo on varhaisnuori. Hän on aktiivinen ja kokeiluhalunen ja selviytyy haastavissakin maastoissa. Hänellä on paljon ideoita ja mielipiteitä ja hän soveltaa aikaisemmin opittuja taitoja käytäntöön. Tarpojat toimivat vartioissa, tytöt ja pojat omissaan. Tyttöjen vartioissa on 4-8 ja poikia 8-12. Kyllä tämä partio on mun juttu. Aina viikon jälkeen taas soittaa pääsevänsä metsään. Mikä susta on partiossa parasta? Mä tykkään hirveästi, kun saa tutustua uusiin ihmisiin ja saa olla vapaasti oma itteensä. Ei tarvitse jännittää sitä olemista ja tekemisiä. Partiossa on parasta semmoinen niinku luonnonläheisyys, että saa nukkua pusikossa ihan vapaasti eikä niinku ole mitään semmoista niinku rajoitusta. Kavereita paljon on ja helppo mennä juttelemaan muille. Samoja liikkuu ympäristöstään kiinnostuneena. Tunnustellaan ja tutkiskelee erilaisia maisemia ja maastoja. Hän on aktiivinen ja aatteellinen, energinen ja etsivä, joskus jopa kyseenalaistava. Hän selviytyy tilanteista itsenäisesti ja pystyy toimimaan erilaisissa ryhmissäkin. Samojalle on tärkeää ryhmäytyä samanhenkisten kanssa. Samojat kuuluvat vartioihin, joissa on 3-12 henkiä. Nämä vartiot tekevät retkiä ja osallistuvat erilaisiin tapahtumiin. Et vissi on maistanut ennen parempaa. No en oo. Syö vaan siitä. Näin, tää on hyvä näin. Toimii. Vaeltajat kokoontuvat projektien mukaisissa ryhmissä, joskus jopa naapurilippukunnan vaeltajien kanssa yhdessä. Vaeltajaryhmä eli vartio koostuu yhteisryhmästä, jossa on 3-5 vaeltajaa. Ryhmä kokoontuu kerran 2 kuukaudessa projektin ajan. Vaeltaja etenee suunnitellusti ja pitkäjänteisesti avoimin mielin kohti toivomaansa päämäärää. Nuorostaa pikkuhiljaa kasvanut aikuinen, joka kehittää omia taitoja ja pystyy ottamaan vastuuta muistakin. No vaeltajat, mitäs täällä menee? Kyllähän noiden jätkien kanssa välillä puoliaan pitää, mutta ihan hyvin menee, että tällä hetkellä meillä on projektina tehdä ensi viikonlopun leirille ruokailukatos. No niin, tällaista vaeltajan kanssa. Vaikka partio onkin tarkoitettu lapsille ja nuorille, on partiossa aikuisella tärkeä rooli. Aikuiset mahdollistavat partiota nuorimmille. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että aikuiset tekisivät kaiken partiossa, vaan niin, että nuoret päättävät ja toimivat itse. Kuitenkin siten, että aikuisen tuki on aina saatavilla. Tuliks tähän muuten sokeria? No ei tietenkään tullut. Partiossa aikuisella tarkoitetaan yli 22-vuotiasta, sillä sitä nuoremmat toimivat vielä omassa vaeltajaohjelmassaan. Aikuinen voi toimia sudenpentujen johtajana, akelana.
Akela suunnittelee ja toteuttaa säännöllisesti viikkokokouksia ja retkiä ja osallistuu laumansa kanssa leireille, kilpailuihin ja muihin tapahtumiin. Samoin seikkailijoiden johtajana toimiva Sampo on aikuinen. Myös Sampo suunnittelee ja toteuttaa viikkokokoukset ja retket joukkueellensa. Sitä vastoin tarpojilla ja samoajilla on samoja ikäinen vartiojohtaja, joka vastaa viikkotoiminnasta. Vartiojohtajan tukena on kuitenkin ikäkauden aikuinen johtaja Luotsi, jonka tehtävänä on suunnitella toimintaa vartiojohtajan kanssa ja tukea vartiojohtajaa tehtävässään. Myös vaeltajien aikuista johtaja kutsutaan luotsiksi. Minkä takia partiossa on aikuisia? No, et ne voisi johtaa. Niin, ja niitä voi kiusata. Ja ne katsoo, ettei ketään kiusata. Paitsi itseensä. Niin. Aikuiset on osa partiota. Ne kuuluu siihen. Ja sitten ne järjestää kaikki leikit. Leikitään kivoja leikkejä niiden eikä kanssa. Eikä pitää jätetä yksin. Niin. Ne aina auttaa, jos tapahtuu jotain, niin ne auttaa, ettei tarvii yksin, jos ei muista jotain juttua. Onko teillä kivoja aikuisia siellä partiossa? Mitä ne tekee? No, ne järjestelee kaikkea, mitä me voidaan tehdä siellä. No, ne pitää siellä kurjoja järjestystä enimmäkseen. Mitä ne aikuiset tekee vaikka kesäleirillä? No, ne laittaa meille ruokaa ja lukee meille iltasadun, jos me halutaan. Useimmiten. Niin, mutta sitten yksi ohjaaja ei lukenut meille viime kesäleirillä iltasatun loppuun. Nyt me ollaan sille vihaisia. Sitten johtaja tekee meille kaikkea ohjelmaa ja on muutenkin kivoja. Niin. Niitä tarvitaan. Niin. On tarpeellinen laji. Niin. Ei saa kuolla sukupuuttoon. Niin. Kaikilla aikuisilla ei ole kuitenkaan aikaa osallistua viikoittaisen toimintaan. Eikä edes toimimaan viikoittaisen toiminnan taustatukena. Heille on kuitenkin tarjolla partiossa paljon tekemistä. Esimerkiksi leirillä ja retkillä ja muissa tapahtumissa. Pitiks mun kantaa vielä vettäkin? Joo. Tähän mennessä olenkin kertonut vain pienen pintaraapaisun partiosta. Partiossa toimivia johtajia ja aikuisia auttaa ja tukee toiminnassaan partiokoulutus ja partio-ohjelmaa tukeva materiaali. Uusi aikuinen pääsee partiomaailman sisälle tervetuloa partion kurssin kautta. Se antaa perustiedot partiosta harrastuksena. Aikuisen halutessa syventää tietojaan on hänelle tarjolla partiojohtaja peruskurssi sekä jatkokurssi. Muista koulutuksista esimerkkeinä ovat muun muassa ohjaajakoulutus ja järjestöjohtamiskoulutus. Kurssien lisäksi tietoa on tarjolla muuallakin. Muun muassa partiojohtajan käsikirjassa on runsaasti tietoa aikuisille partiossa. Kirja kertoo perusasiat partiosta, partio-ohjelmasta ja johtamisesta partiossa. Lisäksi jokaisen ikäkauden aikuisille johtajille on tarjolla omat johtajan oppaansa. Niin, ja löytyyhän tietoa paljon partio omilta nettisivuiltakin, ja siellä on aina ajankohtaisemmat asiat esillä. Partio on siis enemmän kuin pelkkä harrastus. Monille se on elämäntapa. Lisäksi se on vastavoima, ei kuulu mulle, miksi mun pitäisi asenteella. Partiossa saa paljon aineksia myös oma identiteetin, elämänkatsomuksen ja jumalasuhteen rakentamiseen. Lisäksi partiossa oppii paljon tietoja ja taitoja, joista on paljon apua työelämässä niin kuin arjessakin. Tulemalla mukaan partioaikuisena mahdollistat tämän harrastuksen monille nuorille ja lapsille ja tarjoat näin heille mahtavia elämyksiä. Ja teet muuten arvokasta työtä nuorten ja lasten hyväksi ja näin koko yhteiskunnan hyväksi. Niin. Ja voi muuten taata, että tekemällä vapaaehtoistyötä partiossa saat itsekin paljon. Nimittäin kokemuksia, tietoja, taitoja ja ennen kaikkea paljon uusia ystäviä, joiden kanssa jakaa nämä mahtavat hetket. Odottakaa!